Täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Valtioneuvosto on 8.3.2018 antanut hallituksen esitykset 13-16/18. Valtioneuvosto on 8.3.2018 peruuttanut eduskunnalle annetun hallituksen esityksen 47/2017. Työjärjestyksen mukaan on peruutuksen tapahtuessa asian käsittely lopetettava. Eduskunnalle ovat saapuneet vastaukset 20 kirjalliseen kysymykseen. Eduskunnalle on 7.3.2018 toimitettu kansalaisaloite 2/2018, joka aiheena on vammaisten henkilöiden välttämättömän avun ja tuen kilpailuttamisen lopettaminen. Päiväjärjestyksen kolmantena asiana on Suomen Pankin tilintarkastajien täydennysvaali. Totean, että vaali on yksimielinen. Eduskunta valitsee Suomen Pankin tilintarkastajien varajäseneksi edustaja Matti Torvisen. Päiväjärjestyksen neljäntenä asiana on eduskunnan tilintarkastajien täydennysvaali. Totean, että vaali on yksimielinen. Eduskunta valitsee eduskunnan tilintarkastajien jäseneksi edustaja Toimi Kankaanniemen. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen viides asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotus, jonka sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelua. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn hallituksen esitykseen 3/2018 sisältyvän lakiehdotuksen. Lakiehdotuksen toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Osittain ainoaan, osittain toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen kuudes asia. Ensin päätetään liikenne- ja viestintävaliokunnan mietinnön 1/2018 pohjalta ainoassa käsittelyssä sopimuksesta ja sitten toisessa käsittelyssä lakiehdotuksesta. Keskustelua, edustaja Heinonen. Arvoisa rouva puhemies, tässä käsittelyssä on lentosopimus Bahrainin kanssa. Toimivat lentoyhteydet on elintärkeä asia meidän kaltaiselle maalle. Ja tässä myös tärkeässä roolissa on kaupunki lentokenttä. Eduskunnan käsittelyssä on Malmin lentokenttää koskeva kansalaisaloite. Ja meillä tällä hetkellä nämä koneet, jotka Bahrainiin tulevat menemään, niin käyttävät Helsinki-Vantaan lentokenttää, mutta paljon liikematkailussa käytetään Malmia, joka toimii erinomaisella tavalla vain 10 kilometrin päässä kaupungin keskustasta. Ja itse toivon, että kun nämä pitkät lennot tulevat tänne, niin myös sisäiset lennot pystytään tulevaisuudessa turvaamaan. Ja siinä tällaisella kaupunkikentällä on kyllä ensiarvoisen tärkeä asema. Ja itse toivon, että kenttä voisi tulevaisuudessa myös jatkaa ja tukea osaltaan sitten näitä kaukomailta tulevia lentoja tänne. Edustaja Viitanen. Arvoisa puhemies, tuli vaan mieleen tässä, kun edustaja Heinonen nyt valitsi tällaisen keskustelukulman tähän lentoliikennesopimukseen Bahrainin kanssa. Puhuttiin tästä kansallisesta yhteydestä ja myös sitten tästä Malmin kentän tilanteesta, niin käytän nyt sitten tilaisuutta hyväkseni tässä ja nyt kysyäkseni, mikä on hallituksen tämänhetkinen linja tähän Malmin lentokenttäasiaan, koska mehän palasimme tähän asiaan viimeksi ennen kunnallisvaaleja täällä. SDP esitti kysymyksiä sen suhteen, että kun toisaalta keskustajoukosta pääministeriä myöten annettiin vähän vaalilupauksen tuntuista keskustelua siitä, että kenttä pelastettiin, ja silloin mietimme, että onko hallitus tehnyt toimia, jotta sitten esimerkiksi uudestaan rakennettaisiin näitä valtion omia toimia tuolla suunnassa. Ja nyt tietenkin meillä on tässä areena edessä, niin toivon, että jos saan vastausta tähän kysymykseen, että missä mennään asian suhteen. Edustaja Arhinmäki. Arvoisa rouva puhemies, edustaja Heinonen toivoi, että Malmin lentokenttä voisi säilyä lentokenttätoiminnassa, Bahrainin lentokenttätoiminnassa mahdollisesti jopa. Todettakoon, kun edustaja Heinonen ei ilmeisesti seuraa kovinkaan tarkkaan, mitä valtakunnassa tai pääkaupungissa tapahtuu, niin Helsinki, jonka pormestarina on kokoomuslainen ja suuri puolue on kokoomus, niin on sekä
nykyisessä yleiskaavassa että edellisessä yleiskaavassa osoittanut Malmin lentokentän rakentamiseen. Ja sen lisäksi tästä on toki valitettu hallinto-oikeuteen tästä uudemmasta yleiskaavasta, mutta hallinto-oikeus on todennut, että se on pätevä siltä osin. Toki siitä on vielä korkeimpaan hallinto-oikeuteen valitettu, mutta kerrottakoon nyt Timo Heinoselle, edustaja Heinoselle, että tämä asia on todella Helsingissä, sitä on käsitelty hyvin pitkään, hyvin huolellisesti, sitä valtuustossa äänestetty, mitä nyt sanoisin, arviolta 50-60 kertaa, joka kerta tulos on ollut sama. Välissä on ollut aika monia vaaleja ja tulos on ollut aina sama. Ja tämä perustuu tietysti siihen, että Helsingissä on, niin kuin pääkaupunkiseudullakin, pulaa asunnoista. Tarvitaan kohtuuhintaisia asuntoja ja yhdessä puolueet ovat pyrkineet tekemään töitä sen eteen, että tätä ongelmaa ratkaistaisiin. Ja tällähän on merkitystä myös valtakunnan kannalta, koska meillä on kohtuuttoman paljon noussut asumistukimenot, arviota 2 miljardia euroa vuodessa. Ja tähän keskeisenä syynä on se, että meillä ei ole riittävästi kohtuuhintaisia omakustanne vuokra-asuntoja ja Malmin alue hyviltä yhteyksiltään omalta osaltaan ratkaisee tätä ongelmaa. Mutta asia siis on edustaja Heinonen, menossa toiseen suuntaan. Arvoisat edustajat, toivon, että tätä keskusteluaihetta, mikä täällä nyt näyttäisi nousevan, säästettäisiin erityisesti siihen, kun me käymme sitten kansalaisaloitteen läpi, koska meillä on aika pitkä lista ja kello 13.30 pitää lopettaa täysistunto suuren valiokunnan kokouksen vuoksi ja me emme ehdi käsitellä näitä, jos tässä laajenee kovasti tämä keskustelu. Jatketaan keskustelua, mutta toivon keskityttävän nyt tähän teemaan, mikä tässä on asialistalla. Ja seuraavaksi edustaja Myllykoski. Arvoisa rouva puhemies, ilahduttavaa, että Bahrainin kanssa tehty sopimus puhuttaa täällä isossa salissa enemmän kuin konsanaan valiokunnassa. Kiitoksia pelin avauksesta, edustaja Heinonen. Ja siihen toiseen asiaan, nakkilaista Satakunnasta oleva kansanedustaja, ei ronki pitkällä tikullakaan, se on helsinkiläisten oma asia. Edustaja Alatalo. Joo, arvoisa puhemies, pitkä matka on Bahrainista Malmille, mutta joka tapauksessa liikelentokenttiä tarvitaan ja ymmärrän ihan täysin, me ollaan liikennevaliokunnasta tätä asiaa käsitelty, me ollaan ponsi tehty myös siihen, että meidän täytyy turvata tulevaisuudessa älykkään ilmailun edellytykset jossakin muualla sitten, mutta emme me voi lähteä mestaroimaan sitä, mikä Helsingin kaupungille kuuluu. Ylipäänsä meidän täytyy turvata myös siis siviili-ilmailu ja opetus, mutta se liittyy sitten tosiaankin tulevaisuuteen ja varmaan seuraavankin hallituksen toimenpiteisiin. Edustaja Heinonen. Niin, arvoisa rouva puhemies, kunnioitan puhemiehen toivetta, että jatketaan tätä keskustelua myöhemmin laajemmin, mutta haluan sen verran, kun edustaja Arhinmäki toi esille, että en asiaa seuraisi. Olen seurannut poikkeuksellisen tarkasti ja tiedän sen, miten tämä kenttä voitaisiin jatkossa säilyttää ja turvata. Ja olen eri mieltä esimerkiksi Vasemmistoliiton edustajan kanssa siitä, että asia on Helsingin asia. Minun mielestäni Malmi on koko Suomen elinvoiman kannalta niin keskeisen tärkeä lentokenttä, että sen tulevaisuus on syytä turvata ja on hyvä, että tämä kansalaisaloite tulee myöhemmin sitten laajempaan keskusteluun. Edustaja Heinaluoma. Arvoisa puhemies, taitaa olla niin, että tämä Bahrainin kanssa tehtävä lentosopimus, niin se ei todellakaan koske liikelentoja. Että kyllä ne liikelennot voi tulla sekä Malmille että muuallekin, hyväksytään tämä sopimus tai ei, ihan täysimääräisesti. Ja tämä Malmi sen sijaan koskettaa sitä kysymystä, että onko sille Malmin kentälle valtiolla tarpeita. Etteihän Helsingin kaupunki ryhdy lento-operaattoriksi, niin kuin ei Seutulassakaan ole Vantaan kaupunki vastuussa sen lentokenttätoiminnosta. Ja niinpä sanon vielä kerran, että kun tästä on puhuttu ennenkin, että arvoisa edustaja Heinonen, hallituksen pitäisi nyt vihdoin tehdä päätös, että tarvitaanko tätä Malmin lentokenttää valtakunnan toiminnoissa ja onko valtio valmis siihen, että se sijoittaa sinne toimintojaan, kuten ottaa vastuun lennonjohdosta. Jos sitä ei tehdä, niin teidän puheenne on turhaa puhetta täällä, niin kuin se on tähän saakka ollut. Edustaja Torniainen. Arvoisa rouva puhemies, todellakin tässä on kyse, käsittelyssä on Bahrainin kanssa
tehdyn sopimuksen, lentoliikennesopimuksen hyväksymiseksi ja aikaansaamiseksi, mutta koska edustaja Heinonen nosti Malmin lentokenttäasian esille, niin onhan tietysti se mahdollista, mutta haluan itse todeta sen, että se on jo täällä meillä kansalaisaloitteen kautta eduskunnassa käsittelyssä ja liikenne- ja viestintävaliokunta on asiaa käsitellyt ja siitä on mietintö saatu aikaiseksi. Sinne mietintöön on tullut kaksikin ponsiesitystä, jotka ovat aivan hyviä tulevaisuutta ajatellen ja me saamme kyllä täällä salissa vielä keskustella myöskin Malmin lentokenttäasiasta aivan varmasti ihan riittävästi, edustaja Heinonen. Edustaja Räsänen Joona. Niin, arvoisa puhemies, ei varmaan kukaan ajatellut ehkä näin paljon keskustelua olisi herättänyt tämä lentoliikennesopimus Bahrainin kanssa. Ja tässä sopimuksessahan kyse on siis siitä, että millä edellytyksillä ja miten osapuolet, siis tässä tapauksessa Suomi ja Bahrain, voivat nimetä lentoyhtiöitä käyttämään sopimuksella myönnettyjä liikenneoikeuksia. Siitä tässä itse asiassa oli kysymys, mutta nyt kun tämä haluttiin viedä sitten vähän ehkä sivuraiteelle tämä keskustelu, ja vähän ehkä toiselle lentoreitille niin sanotusti, niin ehkä sopii kysyä, että en olisi kyllä koskaan arvannut, että Malmin lentokentän merkitys on niin suuri, että se näkyy myös Bahrainissa saakka. Siinä mielessä on totta, että nämä erilaiset sopimukset eri maiden kanssa, jotta me pystymme lentoliikennettä lisäämään ja saamme lisää reittivalikoimaa, niin ovat hyvästä ja se on tällaiselle maalle erittäin hyvä, että meillä on kattavat sopimukset eri maiden kanssa, mutta ehkä näihin tällaisiin asioihin ei kannattaisi sotkea aina näihin kuulumattomia asioita, kuten tämä Malmin lentokenttä asia. Ehkä sanon vielä muutaman sanan tästä kansalaisaloitteesta, että kun aikaisemmin näistä kaavavalituksista todella on valitettu hallinto-oikeuteen ja sitten mahdollisesti korkeampaan hallinto-oikeuteen, niin nykyään varmaan kaavavalituksista sitten valitetaan tänne eduskunnan istuntosaliin näiden kansalaisaloitteiden muodossa. Edustaja Kari Mika. Arvoisa rouva puhemies, seuraava asiakohta on lentoliikennesopimuksen tekeminen Kuuban kanssa. Odotan, että millä avauksella edustaja Heinonen sen keskustelun aloittaa. Mutta kun tässä Bahrainin kanssa tehtävästä sopimuksesta aloitettiin teemalla, joka koskettelee meille harrasteilmailijoille tärkeä Malmin lentokentän tulevaisuutta, niin käytän siitä myös itse yhden puheenvuoron. Ymmärtää meidän harrasteilmailijoiden huolen Malmin siirtymisestä. Sekin huoli on hyvä jakaa eduskunnassa. Mutta vähintään yhtä reilua olisi sanoa, mitä edustaja Heinäluoma tuossa aikaisemmin sanoi, että hallitus omilla toimillaan olisi voinut vaikuttaa siihen, että Malmin toimintaa olisi voitu jatkaa. Muun muassa Rajavartiolaitoksen tukikohtaan siirrytty Helsinki-Vantaalle miljoonien eurojen investointeja tehty. Näiden investointien teko on ollut yksi, voiko sanoa ehkä naula, Malmin tulevaisuudelle, mutta toivottavasti helsinkiläiset osaavat näissä asioissa tehdä viisaita päätöksiä. Edustaja Myllykoski. Niin, arvoisa rouva puhemies, täytyy nyt siitä Malmista sanoa sen verran, että valtiolla ei ole intressiä toimia siellä ja he ovat Helsingin kaupungin kanssa tästä yhteisymmärryksessä sopineet, että se on asuntoalueeksi sopiva kaavoittaa ja tämä ratkaisu on Helsinki omassa valtuustossaan vahvistanut ja se on oikeuskäsittelyssä ollut. Siinä mielessä satakuntalainen kansanedustaja ei puutu siihen asiaan ja ne palvelutoiminnot, mitä Malmilla on ollut, niin sieltä on iso joukko juuri ainakin näin valtion toimet siirretty osa Santahaminaan, osa Helsinki Vantaalle, niin kuin edustaja Kari oikein totesi. Ja ehkä jos joku nyt pitää tässä kohtaa tietysti varmistaa, on se, että siellä ilmeisesti, jos nyt oikein muista valiokuntakuulemisessa, niin siellä on näitä maaseutukenttien lennonjohtoilmoitukset menee Malmille. Ja siinä mielessä siellä on, jos ei nyt lennonjohtotoimintaa, mutta kuitenkin he vastaavat siitä, että kuinka harraste lentoja lennetään tässä maassa, niin palotarkkailussa kuin muussakin, niin siinä mielessä se on se yksi merkittävä asia, joka tulee tietysti tässä kohtaa sitten turvata ja että se toiminto säilyy. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy hallituksen esityksessä 186/2017 tarkoitetun sopimuksen. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn hallituksen esitykseen 186/2017 sisältyvän lakiehdotuksen. Lakiehdotuksen toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Osittain ainoaan, osittain toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 7. asia.
Ensin päätetään liikenne- ja viestintävaliokunnan mietinnön 2/2018 pohjalta ainoassa käsittelyssä sopimuksesta ja sitten toisessa käsittelyssä lakiehdotuksesta. Ja keskustelua, edustaja Zyskowicz. Arvoisa rouva puhemies, edustaja Kari kyseli, milläköhän kulmalla edustaja Heinonen osallistuu tähän Kuuban kanssa tehtävästä sopimuksesta käytävään keskusteluun, mutta edustaja Heinosen sijaan minä osallistun, koska meidän keskinäisessä työjaossa Kuuba kuuluu minulle ja Bahrain kuuluu edustaja Heinoselle. Suomi kaupallisista syistä ja monista muista hyvistä syistä tekee yhteistyötä mitä erilaisimpien maiden kanssa maailmassa. Ja näin ollen on luonnollista, että myös Kuuban kanssa, vaikka se on kommunistinen diktatuuri, Suomi kehittää erilaisia suhteita ja jopa Euroopan unioni on pyrkinyt lisäämään dialogia Kuuban kanssa. Se, että nyt pyritään tällä sopimuksella parantamaan edellytyksiä myös lentoliikenteelle maidemme välillä, on positiivinen asia, koska Kuuba tänä päivänä on eräänlainen sosialismin ulkomuseo, ja jokainen suomalainen, myös sellaiset, jotka nuoruutensa parhaat vuodet ovat käyttäneet ihailemalla Che Guevaraa, Fidel Castroa ja muita murhamiehiä, niin nämäkin suomalaiset voivat nyt omin silmin mennä katsomaan, miten maa, joka aikaisemmin on ollut esimerkiksi elintarviketuotannossa, sokerijuurikkaassa ja muussa hyvin kilpailukykyinen maa, on onnistuttu sosialismin tunnusten alla ja kommunistien toimesta raunioittamaan taloudellisesti todella surkeaksi maaksi, siis taloudellisessa tilanteessa. Muutenhan Kuuba on aivan erinomainen maa ja kansa. En itsekään ole sitä mieltä, että Kuuba pitäisi palauttaa Yhdysvaltain gangstereiden leikkikentäksi, mutta kyllä toivon, että tällainen avautuminen muun muassa lentoliikenteen muodossa tarjoaisi kuubalaisille entistä enemmän vapautta ja mahdollisuutta vapaasti päättää omista asioistaan. Edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, pyysin puheenvuoron, koska huomattuani edustaja Zyskowiczin ottavan aiheesta puheenvuoron, ajattelin, että hän ryhtyy vastustamaan tätä sopimusta, ja huojentuneena totean, että on kerrankin asiasta, olen edustaja Zyskowiczin kanssa samaa mieltä, sekä hänen tästä virallisesta osastaan, eli että nämä lentoyhteydet ja ylipäänsä kanssakäyminen eri maiden välillä on hyödyllistä ja tarpeellista, mutta myös siitä osasta, että kommunismissa on tapahtunut hirveitä rikoksia sekä ihmisyyttä vastaan, mutta myös sitten taloudellisessa mielessä se on osoittautunut hyvin epäonnistuneeksi järjestelmäksi. Kiinnitän kuitenkin huomiota siihen, että tämä peruslinja, jonka valiokunta on hyväksynyt, on oikea. Ja sehän oikeastaan lähti jo tästä Etyj-kokouksesta 1975, jolloin havainto oli, että tarvitaan kanssakäymistä hyvin ajatuksiltaan erilaisten maidenkin välillä. Ja että loppujen lopuksi, kun ihmiset tapaavat toisiansa, ajatukset kulkevat, niin viime kädessä demokratia on se suuri voittaja. Edustaja Alatalo. Joo, arvoisa puhemies, tosiaankin tätä käsiteltiin liikennevaliokunnassa ja ei tämä ole ihan pelkästään tällainen leima päälle asia. Tämä on niin kuin hyvin tärkeä symbolinen arvo ja myös kaupallinen arvo. Kuubahan oli pitkään Yhdysvaltain kauppasaaron alaisena ja olen itse käynyt siinä maassa silloin, kun vielä esimerkiksi amerikkalaiset eivät pääseet suoraan lentämään Yhdysvalloista sinne, vaan joutuvat Meksikon tai Kanadan kautta lentämään. Ja minusta kaikki tämmöinen maailman avautuminen myös lentoliikenteen myötä on juuri sitä parasta, mistä edustaja Heinolomakin puhui, että kun ihmiset ovat kanssakäymisessä, niin näin vain me voimme avata tällaisia suljettuja yhteiskuntia ja nimenomaan toimia ystävällisessä hengessä. Ehkäpä Pohjois-Koreankin suhteen voitaisiin näin ehkä toimia, mutta joka tapauksessa niin liikenteellä on hyvin iso merkitys kaiken kaikkiaan tällaisten yhteiskuntien ja meidän eurooppalaisten yhteiskuntien välisessä yhteistyössä. Edustaja Kari Mika. Arvoisa rouva puhemies, olen saanut itsekin kunnia vierailla Kuubassa ja siellä lentokentällä huomasin, että Finnairin vuoron lisäksi siellä aamukoneena oli tulossa useita lentoyhtiöitä Yhdysvalloista ja Yhdysvallatkin tätä lentoliikennettä Kuubaa ylläpitää. Ja ihan samalla kulmalla kuin edustajakollegat aikaisemminkin olisin itse sanonut, että turismi on yksi tärkeä keino viedä myös demokratiaa kehittyviin maihin ja luoda tällaista laajempaa kansainvälistä
yhteyttä myös ihan paikallisten kansalaisten kanssa, ja toivon, että tämäkin asia tässä edistyy, mutta myös lentoliikenteen kehitys on voimakasta, ja yhä suorituskykyisempiä lentokoneita valmistetaan, ja myös Finnair operoi uusilla pitkän matkan koneilla, ja myös tämä yhteistyö Kuuban kanssa voi omalta osaltaan mahdollistaa myös pisimpien ja pidempien lentoyhteyksien syntymiseen Suomeen ja vaikkapa tässä tapauksessa Väli-Amerikan tai jopa Etelä-Amerikan välillä. Edustaja Pelkonen. Arvoisa rouva puhemies, edustaja Zyskowicz nosti omassa puheenvuorossaan esiin ihmiset, jotka ovat oman nuoruutensa parhaat vuodet käyttäneet ihailemalla Kuuban toimintaa. Itse olen oman nuoruuteni parhaimmat vuodet viettänyt juuri Kuubassa ja on ollut ilo seurata näitä suuria muutoksia, mitä Kuubassa on kuluneiden vuosien aikana tapahtunut. Aikoinaan Kuubaan pääsy lentäen ei täältä Suomesta eikä Euroopasta ollut niin helppoa, mutta nyt tämä on tärkeä sopimus. Täällä on puhuttu monenlaista tähänkin liittyen, mutta kyse on oikeasti niin kuin erittäin merkittävästä sopimuksesta. Suomella ei kahdenvälistä sopimusta Kuuban kanssa aikaisemmin ole ollut, eli tämä on hieno edistysaskel tämäkin. Edustaja Arhinmäki. Arvoisa rouva puhemies, on tärkeää, että pyrimme edistämään demokratiaa, sananvapautta, ihmisoikeuksia kaikkialla maailmassa, ja Kuuba on yksi niistä maista, jossa näitä ongelmia on edelleen. Meidän ei pidä lähteä siitä, että sulkisimme yhden silmän, vaan meidän pitää aina kaikki silmämme auki. Edustaja Zyskowicz kuvasi niitä ongelmia, mitä Kuubassa on, mutta hän unohti mainita yhden aika merkittävän syyn, miksi näitä taloudellisia ongelmia Kuubassa on, ja se on kauppasaarto, jota naapurimaa Yhdysvallat on Kuuban ympärillä pitänyt siitä lähtien, kun kuubalaiset häätivät yhdysvaltalaiset gangsterit, roistot saarelta pois, ja YK:han on ottanut useasti kantaa yleiskokouksien kauppasaartoon. Ja tämä on ollut todella ongelmallista ollut, koska se on vaikuttanut lääkkeiden saantiin, ruoan saantiin, kaupankäyntiin. Ja tällaiset nimenomaan ovat vaikeuttaneet sitä Kuuban avautumista. Ja olisi tärkeää, että juuri tämän tyyppiset, esimerkiksi niin kuin tämä lentosopimus, suorat lentoyhteydet, se, että entistä enemmän käy ihmisiä, entistä enemmän tulee kauppasuhteita, nämä edistää asioita. Kuubassahan esimerkiksi lukutaito ja lääkärit ja tämän tyyppiset asioissa on niin kuin erittäin hyvä tuloksia saatu aikaan. Ja jos ajatellaan Kuubaa, niin ehkä se kaikkein suurin ihmisoikeusrikkomukset eivät niinkään liity itse asiassa Kuuban valtioon, vaan Kuuban saarella olevaan Guantanamon vankileiriin, jota ei lupauksista huolimatta ole vieläkään suljettu. Ja itse asiassa ne vaikuttaa siltä, että sinne ollaan pikemminkin mietitty, että tuotaisiin lisää vankeja. Kyllä Guantanamon vankileiri on kyseenalainen kansainvälisen oikeudenkin näkökulmasta, ja siihen pitäisi puuttua. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy hallituksen esityksessä 127/2017 tarkoitetun sopimuksen. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn hallituksen esitykseen 127/2017 sisältyvät lakiehdotuksen. Lakiehdotuksen toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 8. asia. Käsittelyn pohjana on ulkoasiainvaliokunnan mietintö 1/2018. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Keskustelua. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy hallituksen esitykseen 168/2017 sisältyvän lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäisen käsittelyn esitellään päiväjärjestyksen 9. asia. Käsittelyn pohjana on maa- ja metsätalousvaliokunnan mietintö 3/2018. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Keskustelua. Edustaja Viljanen. Arvoisa puhemies, kuten valiokuntakin mietinnössään toteaa, tässä esityksessä ehdotetut muutokset liittyvät pääosin Euroopan unionin asetuksiin ja niihin liittyvien viittausten ajantasaistamiseen, eli lohen kalastuksessa käyttöön otettavaan ennakkoilmoitukseen sekä valvontaviranomaisen velvoitteeseen saattaa rikkomusepäily viipymättä tiedoksi epäilyn kohteena olevalle toimijalle. Valvontatarpeesta johtuen nyt ehdotetaan käyttöön otettavaksi lohen kalastuksessa ennakkoilmoitusmenettely ennen aluksen saapumista satamaan tai muuhun saaliin purkamispaikkaan.
Tämä on uusi velvoite lohta kalastaville kaupallisille toimijoille, ja esityksen mukaan se on suunniteltu niin, että se on mahdollisimman yksinkertainen ja luotettava. Arvoisa puhemies, tämä helppous ja yksinkertaisuustavoite ja sen toteutuminen onkin erittäin tärkeää. Ja ennakkoilmoitusmenettelyn tekniseen toteutukseen on panostettava niin, että menettelyssä käyttävässä sovellutuksesta tulee helppokäyttöinen, luotettava, yhteensopiva kalastajat nykyisten laitteiden kanssa. Eli arvoisa puhemies, uuden järjestelmän käyttöön ottaminen on erittäin kannatettavaa, mutta kuten valiokunnassakin on korostettu, haluan minäkin vielä erikseen korostaa, että tässäkin asiassa on kaikin mahdollisin keinon vältettävä uuden ja turhan byrokratian syntymistä tällä alalla. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy hallituksen esitykseen 204/2017 sisältyvän lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 10. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 13.3.2017 pidettävään täysistuntoon. Hyväksytty. Mietintö pannaan pöydälle 13.3.2017 pidettävään täysistuntoon. Samoin päiväjärjestyksen 11. asian osalta. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 13.3. kello 14. Tämä täysistunto on päättynyt. Kiitos. Hyvää viikonloppua.